Elisa-kirjan messuostolla siirrytään seuraavaan ohjelmaan. Vieraaksi on tullut Matti Rönkä. Puhutaan Viktor Kärpästä, puhutaan kirjoittamisen vaikeuksista, lukijan ja kirjailijan välisestä vuorovaikutuksesta ja mitä sitten tuleekaan. Tervetuloa, Matti. Kiitos, kiitos. Otanpa ensin täältä kirjasi esiin, kun se näin nykyään toimii. Vääränmaan vainaja ja Viktor Kärpän tarina jatkuu. Ai, siinä oli kysymysmerkki perässä. Siinä oli kysymysmerkki niin. Perässä. Niin, no se on nyt kuudes tarina Viktor Kärpästä, että alun alkaen en kuvitellut kirjoittavani sarjaa ollenkaan, mutta tota Viktor on jäi ensimmäisessä kirjassa jotenkin sellaiseen tilanteeseen, että saatoin niin kuin nähdä ja kuvitella, mitä hänelle seuraavaksi tapahtuu, ja niinpä hän on sitten aina ikään kuin 2 vuotta vanhempi, ja elämä ja ihmissuhteet ja bisnekset ynnä muu kotoutuminen muuttuu sitten sen mukana. Viktor Kärppä on hyvinkin niin kuin välillä, oli niin kuin erilaisten kulttuurien välillä, erilaisten perinteiden välillä, ja myös nämä miljööt, jotka kirjassasi on, niin ne tuntuu ihan kirjan alusta, kun lähdetään liikkeelle, niin ollaan, siteeraan alun, kun löydän sen täältä, pääsen tuolta, niin näin kätevästi, kun saan sen näpsäytettyä, niin nyt se karkas jo. Kirjan alussa ollaan, siirryn alkulauseeseen, kunhan sen saan hipaistua täältä esiin. Vantaan Korson parkkipaikka olisi voinut olla missä tahansa Helsingin liepeillä. Mun mielestä tämä on myös tällainen välillä oleva tila. Ei olla oikein missään. Onko tämä tietoisesti rakennettu, että tämä toistuu miljöissä, henkilöissä, kaikessa? Jaa, mä oon hyvin niin kuin, suunnitelmallinen ja tietoinen monella tavalla, mutta totta kai sinne tulee myös rakennettua sellaisia asioita, joita ei tiedosta, ja silti ne on niin kuin tosia teemoja. En mä tiedä tuosta ikään kuin miljöstä, ehkä siinä jotenkin se mielikuva ja ajatus on kuvata semmoista lähiötä tai paikkaa, jolla ei ole niin kuin historiaa, että on vaan rakennettu. Ja sitten sinne on tuotu ihmiset ja tietysti näillä, sanotaan Korso, Jakomäki, kaikki tämmöiset paikat, Kontula, niillähän on ehtinyt jo muodostua ikään kuin myös tälle lähiöelämälle ikään kuin oma kulttuurinsa ja oma historiansa, että on eletty jo semmoista vaihetta. Mutta sinne syntyy, siis mä teen hyvin suunnitelmallisesti töitä ja teen tietynlaisia virityksiä ja rakenteita, ja sitten sinne myös niin kuin ujuttuu sellaisia teemoja ja ehkä tuommoinen juuri ikään kuin eri paikkojen maalailussa ikään kuin sitten vähän samankaltaisen tematiikan niin kuin käyttö, niin se voi pitää paikkansa, en mä kiellä. Niin, se kriitikkohan pystyy sanomaan sen, että näin hän on, ja jokaiselle lukijalle tietysti kirja on omansa. Tässä kirjassa Vääränmaan vainaja ollaan levottoman ruumiin äärellä. Viktor Kärppä ja hänen kaverinsa löytävät ruumiin, ja hetken kuluttua ruumis ei olekaan siellä. Joo, mä oon nyt kirjoittanut näitä 6, ja mä oon opetellut ja yrittänyt tehdä niin kuin erilaisilla virityksillä ja erilaisilla teemoilla. Et jossain on ollut tämmöinen road movie-tyyppinen juttu, jossain on ollut semmoinen melodraaman rakenne ja niin edespäin. Ja nyt mä ajattelin sitten, että mä kirjoitan semmoisen mustan huumorin sävyttämän niin kuin kepeän jutun. Mutta se sitten kyllä raskautui, että on siinä sitä mustaa huumoriakin tietysti ikään kuin, että ruumis, joka on levoton, ruumis, joka katoilee, retkeilee kuin kolkkapoika, niin siinä on tietysti niin kuin tahatonta, tai siis siinä on niin kuin mustaa, synkkää huumoria niin kuin juhlavimman tai ylevimmän asian, kunnioitettavimman asian, kuolevan ja sitten tämmöisen niin kuin seikkailun yhdistäminen, niin mutta mun tavoitteeni oli virittää niin kuin kevyempi juttu, mutta siitä itse asiassa mun mielestäni tulikin yllättävän vakava. Ei tosikkomainen, mutta vakava.
kaikilla henkilöillä, heillä on olennaista historia ja perhe, traditio, johon he kuuluvat, ei vähiten Victorilla. Joo, se on semmoinen oikeastaan ollut niin kuin kattava teema näissä kaikissa mun kirjoissa tietyllä tavalla. Se taitaa olla Pirkko Saision viisaus, että kaiken muun ihminen voi myydä, vaihtaa, varastaa, ostaa, mutta ei menneisyyttään. Eli kaikki ne asiat, mitä ihmiselle on tapahtunut, kaikki ne ihmiset, joiden kanssa olet ollut tekemisissä ynnä muuta, niin nehän säilyvät, ne pysyvät. Ja Victor varsinkin on ihminen, jonka täytyy pitää huolta ihmisistä, sukulaisista ynnä muista. Ja myös hänen menneisyydestään tulee aina ihmisiä, halusipa hän tai ei, jotka sitten joko häiritsevät häntä tai pyytävät apua tai muuta. Et semmoinen teema tähän kanssa tuli vähän suunnittelematta ikään kuin, että Victor on nyt, hän on minua 10 vuotta nuorempi mies ja hänellä on nyt niin kuin hän on siinä rajalla, että tarvitseeko ensimmäisiä lukulaseja. Ja sinne tuli nyt semmoista ikään kuin oiretta sellaisesta niin kuin vahvan ihmisen, kuitenkin niin kuin jossain vaiheessa ne asiat alkaa hiertää. Et Victor on ohittanut monta vaikeaa asiaa ja selvittänyt ne, mutta että ne onkin jäänyt kuitenkin sinne reppuun hiertämään. Ja tämmöisen niin kuin velvollisuuden tuntoisen ihmisen niin kuin murenemisen ensimmäiset oireet sinne tulivat ikään kuin voimakkaammin kuin mitä mä olin suunnitellut. Henkilöhistoriansa kautta ja tulee, mihin alussa viittasit, tuossa vastauksen alussa, tämä niin kuin, mun mielestä se huokuu hyvää tai syvää inhimillisyyden vire. Siteraan täältä kaksi kappaletta, jotka on kumpikin vajaita lauseita. Pikkuhuora ja varasteleva nappula. Sitten ajatuksen antava kappale, mutta jonkun äidin lapsia nekin. Tämä kertoo varmaan sun ihmiskuvasta. No se, joo, kyllä mä ihan tunnustan, että mä kirjoitan niin kuin ihmisen puolella olevasti. Että siis mä on niin kuin se, että on paljon rikoskirjailijoita ja hienoja kirjailijoita, jotka kirjoittaa pahuudesta. Ja mua ei pahuus kiehdo ollenkaan. Et mä kirjoitan niinku hyvyydestä mieluummin ja ikään kuin sillä tavalla, että tää on semmoinen asia, hirveän monesti mulle on niinku ihmetelty, että mun henkilöilläni on äiti tai äitejä, eri henkilöillä eri äiti, niin musta se on vähän kummallinen ihmetyksen aihe, kyllä isien kanssa voi olla vähän niin ja näin, mutta kyllä se äiti yleensä ihmisellä on ja on ollut ja on läsnä. No sitten toiseen aiheeseen, tähän niin kuin huumoriin. Halusit kirjoittaa, tai olit kirjoittamassa tiukan huumori tai ihan hauskempaa tai kevyempää kirjaa, mutta huumorista et silti ole päässyt eroon, vaikka kirjasta tuli vakavampi kuin ehkä ajattelin. Sulla on poliisi, jolla on hyvin, no kuinka hänellä on juttuja, jotka toiset ehkä niin kuin, ovat parempia kuin toiset, mutta ainakin ne on kirjoitettu hauskalla kielellä. Et siellä on myös kielipelejä. Mun mielestä tämä oli ehkä itseäni vetos kaikkein eniten. Täällä on, keskustellaan, Victor Kärppä keskustelee Timpe Huttusen kanssa. Timpe Huttunen sanoi, että just osaan sanoa Smith and Wesson. Sen jälkeen sitten hän esittelee aseensa. Ja sitten käydään keskustelua, että niin, Colt olisi helpompi ainakin noin ääntää. Sitten Victor paljastaa, että hänellä on, sä voit lausua tuon tsekinkielisen nimen. Tai mä voin yrittää. Ceska Zbor. No tää ensimmäinen olikin vielä helppo. Ceska, se tuossa on hoitomerkki, eli Ceska nimenomaan Zbrojovka tai jotain tämän henkistä. No joo, se on siitä. Sama tehdas, teki moottoripyöriä. Mutta tähän huumoriin ja tämän poliisihamon. No se on, siis mä oon itäsuomalainen ihminen ja musta esimerkiksi skandinaavinen realistinen dekkari on epärealistista sen takia, että siitä puuttuu täysin huumori. Eli kyllä itäsuomalainen miesjoukko ei niin tiukkaa paikkaa ole, etteikö se muutaman minuutin kuluttua alas siis heittää huulta ja kehittää vitsejä, ja sehän on, mutta se on
siis että huumorihan ei ole, niin kuin, se ei ole semmoista tyhjän räkättämistä, vaan sehän on tietoisuutta siitä, että elämä on ankara paikka ja siitä ei selviä hengissä. Jolloin huumorillahan, huumori on se selviytymistä yksi mekanismi, jolla tota asioita kevennetään tai asetetaan niin kuin kohtuullisiin suuruusluokkiin ja muistutetaan itseä omasta pienuudesta ja mitättömyydestä. Ja tämä on kyllä, kun mä kirjoitin ensimmäisen kirjan, mä halusin ihan itse tietoisesti tehdä sanaleikkejä ja vitsailla ja niin edespäin. Ja loin tämän poliisi Korhosen hahmon osin sen takia. Sinne hän on kotoisin Tuusniemeltä Koillis-Savosta. Ja mutta että se on hirveän vaikea asia. Ja jos miettii niin kuin suomalaista kirjallisuutta, niin että huumorin yhdistäminen kaunokirjallisuuteen, niin silloin me puhutaan niin kuin todella suurista mestareista. Ikään kuin siis Aleksis Kivestä, Väinö Linnasta, Heikki Turusesta. Se on tavattoman vaikea asia. Paljon helpompaa on tietyllä tavalla niin kuin tehdä semmoista synkkää ja niin kuin mukaan vakavaa. Et totisena olisi paljon helpompi kirjoittaa, mä haluan sitä tietoisesti kyllä tehdä. Ja mä voin paljastaa semmoisen, että mä oon ihan päätyhjänä nyt seuraavan kirjan osalta, mitä mä kirjoitan, kirjoitanko Viktor Kärppää tai jotain muuta, mutta mä olen kirjoittanut ylös itselleni semmoisen muistiinpanon, keksin vaan semmoisen jokin, että kun poliisi Korhonen menee kahvilan tiskille tilaamaan, niin se sanoo, että reissumies ja kissa. No niin, me odotetaan, mitä tilaukseen tulee. Ehkä se selviää sitten seuraavassa kirjassa. Viktor Kärpän henkilöä profiloit kirjassa muun muassa tällä tavalla. Siis Viktor Kärppähän on minäkertoja. Näppäilin koneelle auki Facebookin. Maria oli puolittain pakottanut minut avaamaan tilin ja tunnustamaan liudan ihmisiä ystävikseni. En pitänyt tietokoneista, enkä pitänyt Facebookista. Tämä on nyt aasinsilta teemaan, jota me on täällä käytetty. Minkälainen tietotekniikan, uuden teknologian ja esimerkiksi tällaisten lukulaitteiden käyttäjä, Matti, jonka sinä olet? Onko sinussa Viktor Kärpän vikaa? No kyllä mä olen vanhan liiton miehiä tietysti sillä tavalla, että mä olen niitä mies, jolla on kangas nenäliina. Yhdessä TV-ohjelmassa kysyttiin, että mitä sä sillä teet? Niin mä sitten toimittajalle sanoin, että nyt seuraavalla kerralla opetellaan kalenterin käyttöä. Mulla on naarmuuntunut kännykkä, jossa on kyllä sähköposti mahdollisuus, mutta sitä mä en käytä. Ja sit mulla on lukulaite mut kirjoja mä en sillä toistaiseksi juurikaan lue. Et mä olen juuri miettinyt tämmöistä käyttöä, mikä sulla nyt esimerkiksi on, että kun juontaisi jotakin ohjelmaa, niin se olisi erittäin näppärä ja fiksun oloinen, mutta juuri se, että et sit, jos se jumii, niin sitten on ihmeessä, että mä en ole erityisen sulava ja mä en ole kasvanut tietokoneen kanssa ja mä oon sillä tavalla semmoinen vanha-aikainen ihminen, että mä haluaisin, että mä jollain tavalla hallitsen kaikki koneet ja laitteet, mitä mun huushollissani on. No, nykyisin mulla on Citroen auto, joka tarkoittaa sitä, että mä en voi sille oikeastaan itse tehdä mitään. Ja sitten tietokoneet on semmoinen, joka saa niin kuin mut helposti semmoisen voimattoman raivan valtaan, koska mä en ole niiden kanssa kasvanut. Mutta kai kuitenkin kirjoitat kirjasi tietokoneella. Totta kai, kyllä joo. Mä olen ammatillisesti kuitenkin juuri tullut toimittajaksi aikana, jolloin toimitukset tietokoneistuvat. No entä sitten, miten luulet, jos tällaiset lukulaitteet yleistyy, niin kuin ne nyt väistämättä yleistyy ja kirjojen lukeminen tällaisessa formaatissa muuttuu yleisimmäksi, vaikuttaako se kirjallisuuteen? Jos me ajatellaan niin kuin lukutilanteen tai niin kuin tarinan kerronta tilanteen vaikutusta niin kuin tuhansien vuosien aikana, niin sehän on muuttunut. Joo, tämä on sillä tavalla tosi jännä asia, että mä olen toki itse kyläkirjaston kasvatti, mä kunnioitan ja rakastan kirjaa tavattoman paljon, mutta en mä pidä, siis kirja ei sinänsä ole mulle sen pyhempi asia, että tarinat, ihmiset kertovat tarinoita toisille nokatusten tai
tehdään elokuvia, kaikki on niin kuin hienoja tarinankertomisen muotoja. Se, mikä musta on huonoa ja kiusallista, on se, että mulla saattaa työyhteisössä, toimituksessa, niin kuin ihmiset kaikki nököttää siinä koneäärellä, ja sitten ne saattaa viestiä toisilleen sillä Facebookin välityksellä, ja ollaan niin kuin 5 metrin päässä toisista. Että semmoinen on kyllä työyhteisössä on vähentynyt, semmoinen niin kuin huulenheitto ja juttelu ynnä muu, ja se ei ole musta ollenkaan kiva asia. Mutta se on oikeastaan jännä, että kuinka vähän on, että tietyllä tavalla kirja on, niin kuin paperikirjan muoto on jollain tavalla myös vähän niin kuin suojautunut ja jumiutunut siihen, niin kuin siihen perusformattiinsa, että kyllä voisi kuvitella, että kaikenlaista niin kuin rinnakkaismateriaalia ja oheistuotetta voisi olla niin kuin enemmän tarjolla. Että musta niin kuin Chell Westöön kirjojen mukana pitäisi tulla soundtrack, eli niin kuin äänilevymaailma niistä biiseistä, joihinka viitataan. Tämä niin kuin, siis tähän avaisi hurjasti kaikenlaisia mahdollisuuksia. Mun kirjojeni mukana niin voisi hyvin olla niin kuin artikkeleja Inkerinmaan historiasta ja tämän kaltaista materiaalia, tai millä tavalla se tehtäisikään. Ikään kuin linkitettäisiin ynnä muualle, mutta siis erinäköiset propellipäät kyllä varmaan keksii kaikenlaisia mahdollisuuksia, mutta että niitä yllättävän vähän niitä on toistaiseksi tehty. No sähköisessä kirjassa myös kirjan muokkaaminen on hyvin helppoa. 156. painoksen tekeminen on periaatteessa napinpainallusjuttu. Tulisiko kiusaus tai tulisitko, mitä luulet, editoimaan kirjoja sen julkaisun jälkeen, vai siinähän on vaarana tai mahdollisuutena se, että kirja ei ikään kuin tai jatkuvasti valmistuva, päivittyvä? No kyllä mä sillä tavalla jotenkin ajattelen, että kun kirja on tehty, se on olen sen kustantajalle antanut ja siihen on vedoksiin korjaukset tehty, niin okei, sen jälkeen toiseen painokseen tai johonkin, niin joku selkeä virhe, totta kai sen voi korjata, mutta muutoin kyllä tämä jotenkin sellaisia arvoja mä niin kuin haluaisin kuitenkin vaalia, että se kirja tehdään ja se ajatustyö tehdään siinä vaiheessa ja sen jälkeen se on sitten ikään kuin markkinoiden tai lukijoiden armoilla. Tämähän olisi ihan sama asia, että kun kirjoittaa kirja, niin ei saa eikä voi ajatella sitä, että no mitenkäs tämä kääntyy jollekin muulle kielelle. Että mähän joutuisin jättämään Korhosen niin kuin naljailu tai muuttamaan niitä ihan toisenlaisiksi, koska ne on niin kulttuurisidonnaisia, että niistä harva sitten kuitenkaan oikein kääntyy, mutta se sellainen niin kuin hankaluus myös lukijan kannalta, niin se niin kuin kuuluu asiaan, että tähän peliin, tähän sopimukseen, että tämä kirja on kirjoitettu tiettynä aikana, se kuvaa sen aikaista maailmaa, se kuvaa tällaista miljöitä, josta mä ymmärrän jotakin ja kaikkea en. Ilmeisen hyvin ovat kääntyneet, koska sinua on käännetty varsin paljon ja Saksassa olet saanut arvostettuja palkintoja. Mikä Viktor Kärpässä kansainvälisiä lukijoita kiinnostaa? Joo, se on mua hämmästyttänyt ja ulkomailla niitä luetaan vähän eri tavalla. Nyt on semmoinen piirre on ollut musta nyt esimerkiksi Saksassa, Italiassa, Ranskassa, maissa, jossa on pitkä kokemus ja historia, niillä on ollut siirtomaita, niillä on ollut maahanmuuttaja vähemmistöjä jo pitkä, niillä on pitkä kokemus ja harjoitus rasismista ja vielä luokkayhteiskuntia niin kuin voimallisemmin, niin ne on jotenkin liittäneet tämän niin kuin tämmöisen ikään kuin tai kiittäneet sitä niin kuin kuvausta siitä, että meidän keskuudessamme elääkin ikään kuin toisenlaisia ihmisiä, joita me ei huomata eikä nähdä. Ja mä oon miettinyt sitä, että onko niin, että meillä kuitenkin niin kuin Suomessa, jossa on vaalittu nyt niin kuin tietty ehkä vuosisataa semmoista niin kuin ajatusta matalista hierarkioista ja aikamoisesta tasa-arvosta, ja meillä ei ole ollut siirtomaita ja niin edespäin, ja nyt tämä maahanmuuttokin on niin kuin tietyllä tavalla vasta alkamassa, niin me jotenkin
ollaan vielä niin kuin vähän viattomia tai paatumattomia, niin kuin ei olla paatuneita, jolloin niin kuin huomiot siitä eriarvoisuudesta tai rasismista on niin kuin jollain tavalla tuoreita. Tämä on yksi sellainen asia, jota mä oon miettinyt. Totta kai sitten on tämä Venäjä, eksotiikka, niin kuin Suomi rajapintana idän ja lännen välillä. Ja sitten on ilmeisesti niin, että semmoiset pienet asiat matkustaa hyvin. Ihmisten pienet tunteet tai ihmisten suuret tunteet on universaaleja. Tiedän, että sinun täytyy rientää kohta jo seuraavalle lavalle, mutta vielä haluan kysyä, kun olet helposti lähestyttävä itäsuomalaismies ja olemuskin on televisiosta tuttu, niin kuinka paljon saat lukijoilta ideoita, ajatuksia, palautetta kirjoihisi ja kirjoistasi? No kyllä yllättävän paljon tullaan tietysti puhumaan ja lähetetään kenties sähköpostia. Siis Suomen inkeriläiset on ottanut, mutta niin kuin silleen, ne on hirveän jotenkin liikuttuneita, että joku puhuu. Että vaikka mä en tee minkäänlaista mallipoikaa todellakaan, mutta että se on semmoinen heitelty kansa kyllä joka on ollut iloinen siitä, että tätä on pidetty yllä. Mutta tavallisestihan se tietysti on sitä, että kun joku tulee sulle jurissa sanomaan, että mulla olisi kuule, niin tässä olisi ihan valmis kirja-aihe. Että tämmöinen elämäntarina, että tässä olisi nyt kyllä niin, niin eihän siitä mitään tule, että... Että kiitos vaan, älkää antako mitään vinkkejä. Mutta muuta kommentteja palautetta Matti Röngälle vielä en, että vähän antaa. Olet kello 14.30 lavalla, jonka nimi on... Ylen lavalla. Siellä siis lisää. Kiitos Matti Rönkä. Kiitos.